Kevät on tuloillaan kovaa vauhtia, sen tunnistaa muun muassa siitä, että moottorisahan ääntä kuulee jatkuvasti tuolta jostain kauempaa ja linnut laulaa ja niin edespäin. Mutta keskitytäänpäs nyt moottorisahan ketjun terottamiseen. Katsotaan minkälaista kampetta tuli hankittua. Kusti polki mulle tällaisen Einhell-merkkisen moottorisahan ketjun terottimen. Tässä on 80 wattia tehoa ja katsotaan mitä täällä on sisällä. Joo. No niin, nyt on pakkaus purettu ja mennään katsomaan testisetuppia. No niin, tää meikäläisen testiasetelma on seuraavanlainen, eli mulla on tämmönen Stihlin 261, tässä on 16 tuuman laippa, vakioketju, vakio laippa ja mä ensimmäisenä viilaan tän ketjun tuommoisella 2-in-1 Stihlin omalla tommosella viilaterottimella, missä on lattaviila ja pyöröviila, 4,8 mm pyöröviila, ja mä sitten sahailen tästä koivusta pari kiekkoa ja mittaan paljon siihen menee aikaa ja kerron fiiliksiä, ja sitten sen testikierroksen jälkeen niin mä käytän sähkökäyttöistä uutta Einhellin ketjuterotinta. Tuun tekee samaa ja sahaa ja kerron fiiliksiä. Meikäläisen oletus on tälle, että tää leikkaa nyt tuolla kenttäkäsiviilauksen jälkeen niin huonommin ja huomattavasti paremmin sillä sähkökäyttöisellä. Mun motivaatio tälle sähkökäyttöisen Einhellin ostamiselle oli se, että mä teen aika paljon tuosta kenttäviilausta maata vasten sille, että saha on haarojen välissä ja sitten mä viilailen tuon ketjun läpi. Ja monesti se teräin on ihan leikkaava sen jälkeen, mutta ei ihan niin hyvä kuin mitä mä toivoisin. Ja nyt mä oon kääntymässä semmoiseen taktiikkaan, että mä kuljetan mukana useampia ketjuja ja sitten aina kun terä tylsyy, niin mä vaihan ketjun ja sitten kotona terotan tommosella koneella ne. Ei tule niin paljon tuosta kenttäviilausta. Mulla ei ole semmoista järkevää ruuvipenkkisetuppia tällä hetkellä ja tuo tuntuu tällä hetkellä kaikista helpoimmalta ratkaisulta ja sillä mennään. Tässä ideana on se, että laitetaan tämmönen 2-in-1 viila. Se on tälle ketjukoolle tehty. 325 ja 4,8 mm viila. Ja tässä on sekä kaksi eri viilaa, eli tämä pyöröviila, joka terottaa tuo hampaa. Ja sitten on tämä lataviila, mikä korkeus hammasta tuosta sitten terottaa samalla. Yhdellä työntäisellä terottaa ne molemmat. Ja tässä laitetaan nyt näitä ketjun suuntaisesti menee nuo apuviivat ja sitten vaan työnnetään.
terotettu tällä. Nyt olisi testivuorossa sitten tällä Stihlin 2-in-1 terottimella kenttäterotettu terä ja katsotaan kuinka leikkaa. Joo, vähän semmonen fiilis jäi, mikä mulla yleensä tommosen kenttäviilauksen jälkeen jääkin, että ei ihan kauhean hyvin leikkaa, mutta leikkaa kuitenkin silleen, että sahassahan on paljon tehoa, että ehkä se menee nyt sen takia noinkin hyvin, että kun sahassa on noin paljon tehoa. Mutta joo. Sitten terotellaan uudella laitteella tuo ketju ja kokeillaan sen jälkeen uudestaan. No niin, Einhelli hökötys laitettu tänne ulos. Ihan vaan ensimmäistä testikertaa varten, että kun en tiedä vielä kuinka tästä lentää kipinää ja noin. En usko, että ihan hirveästi, kun tässä on vaan 80 wattia ja leikattavan metallin määräkin aika vähäistä. Mutta kokeillaan. Mä oon tähän laittanut tämmöisen standardi 30 astetta. Tässä on säätö täällä alalaidassa ja alhaalta löystytetään ja sitten tätä voi kääntää koko alakulmaa. Ja sitten täällä on korkeuden säätö täällä yläpuolella, että sitä mä en ole vielä säätänyt, mutta sieltä pienesti kipinä lentätti, kuka näkyy videolla, mutta joo, vähän säätää tuota. Vähän enemmän ottaa.
Ja äkkiseltä nyt kun kokeilee sormella, niin nämä on tosi terävät nämä kulmat ainakin näissä piikeissä. Odotukset on kovat nyt kun vielä päästään koivutukkia tuosta kiekkoja siitä sahailee. Miltä tuntuu? Jeps. No niin, nyt on tuolla Einhelli sähköisellä ketjun terottimella terotettu tuo ketjun terä. Se on ihan sormituntumallakin tosi terävä nytte. Ja niin, kokeillaan kuinka nyt puuhun leikkaa. Joo, tuntuma oli sellainen, että kyllä se minusta paremmin leikkasi. Täytyy katsoa videolta sitten aikaa, kuinka paljon meni enemmän tai vähemmän verrattuna tuohon 2-in-1:iin, mutta kyllä se niinku tuntui terävämmältä. Ja mun mielestä tuo purukin, mikä leisi maahan, niin on vähän suurempaa lastua. Laitetaan vielä molemmista nopeammat sausvideot rinnakkain. Joo, päästiin samaan lopputulokseen molemmilla terotustavoilla, sähköisellä Einhellillä ja sitten tuolla manuaalisemmalla Stihlin 2-in-1 terottimella, niin molemmilla yhtä terävä terä oli ainakin kellon mukaan, että ei ollut kuin millisekunti eroa. Olin kuvitellut, että tuo terä muuttuisi paljonkin terävemmäksi kellonkin mukaan, kun terottaa tuolla Einhellillä, mutta ei se pitänytkään paikkaansa. Vaikka sahan leikkaava terä olikin pyöristynyt varsinkin toiseen suuntaan hieman, niin ilmeisesti se terä ei ollutkaan varsinkaan lähtötilanteessa niin kauhean tylsä, eli se sillä manuaalisellakin terotuksella niin tuli aika teräväksi. Ehkä olisi saanut radikaalempia ja suurempia eroja aikaiseksi, jos lähtötilanteessa ketju olisi ollut paljon huonommassa kunnossa ja sitä olisi sitten tuolla sähköisellä lelulla saanut korjattua, mutta ilmeisesti se oli sen verran hyvässä kunnossa jo ennen manuaalista viilausta, että terä oli silloinkin sitten terävä ja hyvässä kunnossa, niin ei saatu nyt eroja aikaiseksi. Mutta täytyy sanoa, että kyllähän tuo perinteinen viila on hyvä ja sillä saa ketjun teräväksi, vaikka fiilis olisikin vähän erilainen, että välillä se fiilis vähän huijaa. Tuo Einhelli kustansi minulle 32 €, ei ollut kovin suuri kustannus. Mutta motivaationa tässä nyt sitten on tuo helpottaminen, että on kivempi terottaa tuollaisella sähköisellä härpäkkeellä ja se on nyt sitten etsimässä parempaa paikkaa, mihinkä sen sijoittaisi. Pistäkääpähän kommentteihin, että minkälaista tyyliä itse käytätte. Kannatteko mukana paljon uusia ketjuja ja vaihatte aina kun sahassa kiinni oleva tylsyy vai pysähdyttekö aina viilaamaan sitä, mitä sahassa on kiinni? Semmoista tällä kertaa ja ensi kertaa.